Miten vittu se voi olla, saatana? Mä olin tasan 4 sekuntia siinä kämpässä ja... Voi vittu! Voi vittu, saatana! Mitä vitu vehkeitä ne oikein on, saatana? Perkele, joka ilta tulee. Mitä vittua mä maksan, kun ne hälyttää iteksiin siellä, saatana? Voi vittu, tämä vituttaa, saatana. Tekää vittu ne paskavehkeet, saatana. Siellä ei ole ketään siellä kämpässä. Se on ihan persestä. Joka saatana ilta, kun mä pääsin pihalle, niin mukaan tulee hälytys. Ja olin tasan 4 sekuntia sitä kävi joku saatanan kalju hyytyy ja perkele. Se on 45 sekuntia aikaa häipyä. Ettekö te tajua edes sitä vehkeestä vittu mitään? Kuka sinne pitää hommata, saatana? Voi vittu! On tämä vittu touhu ihan perseestä, saatana. Stakaa vittu, saatanan vartioihin. Saatana ilta, kun mä pääsin pihalle, niin kukaan tulee hälytys. Tuli tasan 4 sekuntia, ja joku saatana kalju hyytyy ja perkele. 45 sekuntia aikaa